Hämäläisen päiviä. Mä asun tuolla Emolassa ja asunut jo monta vuotta yksin ja kaikki hyvin. Tykkää kokkailla ja tehdä ruokaa ja mä käyn Savossa tiistaisin, jolloin keskiviikko, torstai ja perjantai Naavan metsäpäiväkodissa ja siellä tee keittiöhommia ja Savosetissa keittiöhommia ja tiskaile astioita ja tiskaamiset ja pöytien pyyhkimiset ja nukkaripattujen laittaminen ja eli sä oot siellä avuksi muille? Niin. Kenelle sä oot avuksi siellä? Ohjaajille ja lapsille ja kyllä jotkut kysyy. Tykkäät sä auttaa? Tykkään auttaa. Olen tuki-ihmistyksessä ja kehitysvammaistuki ry:ssä ja sitten on porukkahautomossa ja vapaaehtoistyötoiminnassa ja kirkossa aina pääsin kirakkolehtiä ja lukee tekstiä ja semmosessa. Oli jo Tukiliitossa 8 vuotta ja ensi keväänä tulee Tukiliitolle 50-vuotisjuhlat ja saa nähdä, saankohan merkin sitten, ansiomerkin, kun 8 vuotta ollut asiantuntijajäsenenä ja porukkahautomoon työ päätettiin, että järjestetään disko. Päätettiin, että aletaan pitää diskoa vaakunassa. Sitten käytiin katsomassa ja siitä se lähti. Päätettiin, että karaokeita ja tanssia ja vähän syömistä. Ja hyvin on. Porukka tykkää laulaa ja hyvin onnistunut. Keittiö-siivoustyöt. Haluatko kertoa jonkun mukavan kokemuksen sieltä diskosta? Ainakin karaoke laulaminen ja löytänyt sieltä uuden ystävän.